In normal mode, you play as a new survivor each time your character dies. Niin jo, jos mä kuolen, niin mä saan aina uuden hahmon, mutta survival modessa se on game over, jos mä kuolen. No, mä otan normaalin, koska mä pääsen takas. Ei vitsi, tässä on vaikeusasteet. Tässä on kaksi vaikeusastetta alus valittavana. Chicken tai standard. Joo, en mä kyllä mitään chickenia ota. Ei vitsi, olisiko pitänyt ottaa survivor sittenkin? Mut sit jos mä kuolen, niin mä kuolen. Oh shit! Mitä? Mä aloitan näitä keskeltä näitä kaikkia. Mitä? Oh shit, mihin mä menin? Oh fuck. No. Tää ei ala kovin hyvin. Pääseks mä? No niin, tästä pääsen juokseen. Okei. Joo. Ei ollut mitään. Okei. Siinä on taskulamppu. Siinä on kuollut mies. Siellä ei ole mitään. Mutta kuinka kuollut mies? Oh no. Taas mennään. How much money will you make tomorrow? Today we trust in the future, okay. Not. Go on, pick up the cricket bat. Don't be squeamish. Think of it as an unspoken agreement. Minä olen aivan hirveän pelästynyt. What the fuck? Vieläkö? Noni. Good going. A nasty business, but it's gotta be done. Now, check that bolt. As I would... Mennään tervehtimään neiti zombie. Tää hirnuu kuin joku korilla tää mäiskeitä zombia. Ei. Mä kiusaan sitä. Noni, noni, sä melkein pääsit. Noi. Et pääsykään, voi voi. Noni, uusi yritys. No, kyllä sä pääsit zombia. Tule, tule. Noni, hyvä, no just. Noni. Oh, nyt se pääsi. Huono juttu. Sille. Sille siis huono juttu.
Hei, saaks mä kii... Hei, mä vain kiikarni. Bad boys, bad boys. What you gonna do? Kokeillaas vähän asetta. Noin. Oh-oh. Jaha. Ei muuta, se oli siinä. Yksi zombie vaan. Näin. Mihinkähän tää vie? Ooo, johonkin pimeäseen. Hei, rotta. Yes, nyt mulla on pistooli käytössä. Yeah. Pistooli ääni varmaan taitaa houkutella lisää zombeja. Holy shit! Vähän... Tuli pikkuinen säikähdys tossa, tyy jalat, mitä vitsii. Kiik. Mä sain kakkua sillä. Eiks tää vähän niinku noi Souls-pelit just tossa, et meinaa niinku vähän sen tyyliset, just kun kuolee, niin tavallaan kun se jää vaeltelee sinne, niin eiks ne tavarat niinku jää sille zombi, tai zombina sitten olevalle minulle. Saa varmaan sit takas, kun nirhaa sen oman entisen itsensä. Tai ei kun hetki, niin ei entisen itsensä, kun mustahan tulee uusi survivor. Ja mihin mä nyt menin? Bond Street. James Bond Street. And he saw plague victims in his own lifetime. Even tried to find a cure. The panacea. But it's a myth. You can see as well as anyone. Miss Moasa. No cure for this. No niin, siinä. Tää pitääkin asetta kuin James Bondi. My name is Bond. James Bond. Use your pad to scan the door and I'll hack it open for you. Scan. Scan, scan. Mä en tajua yhtään, että miten mä skannaan noi jutut tosta. Enkä mä pääse pois täältä. Nyt tuli ongelmien ongelma. Mä oon Doom-pelaaja, ei mua oo luotu käyttämään aivoja. Hoppala 110, mikä peli tää on? Tää on zombi. Peli, jossa on zombeja. Tää on helppo juttu, mut mä en taas tajuu tätä. Koska mä oon tyhmä. Mä oon kuitenkin sen verran viisas, että mä tiedän, että mä oon tyhmä. Ah. Use scanner L1. Se on tietenkin ihan helppo ollut. Noniin, niin tietenkin. L1:stä. Mut sitä pitää pitää pohjassa. Mä en tajunnut pitää sitä pohjassa. Voi vitsit. Oli vaikeeta, voi vitsit. Oh no. No, mä oonkin tyhmä. Sille ei kai voi mitään. Oh shit, nyt mä oon ulkona. Mä ammun heti sen linnun tosta. En osunut. Lintu olisi pitänyt, mä yritin ampua sen linnun, koska se lintu levittää kuitenkin jotain lintuinfluenssaa ja siitä tää kaikki jo johtuu. Zombeja, oh no! Kurkistin vähän, niin zombi yrjös heti oikein. Oh oh. Se on joku hirveä mana ja zombi.
En mä näe kyllä enää mitään. Nyt mä ammun tota pistoilla. Ui. Ei kuollu. Sitten mä lyön sitä kerran. Finish him. Oh shit. Ei, ei. Ui, nähä ärhäköitä zombeja. Tää on tullut hulluks tää äijä, tää nauriskelee itsekään ja hakkaa neiti zombia, niin nää päästelee hirveetä korilla ääneen. My name is Spawn, James Spawn. Nyt minä tulin tänne tarkastamaan edellä taloon. What? Täällä on kuva kissasta vaatteissa. Paras ottaa maila käteen. There's a manhole nearby that's your quickest way back to the safe house. Have a gander. Manhole. Ooh. Got it. Triangulating. It's inside the supermarket. Be careful. Nyt jysähtää. Kohta. No olipa köyhää. Mutta ainakin se jotain saa aikaiseksi. Oh. Mitä? Yksi zombi. Onks tää nyt se hirveä kauhea zombilauma vai? Holy shit! Nyt olikin enemmän. Fuck! Nyt olikin enemmän. Nyt karkuu. Those poor coppers were probably responding to the supermarket's alarm, but they've got bigger problems now. Jee, tämä paikkahan näyttää kovin mukavalta. Hei! Quetzal Rain. Tofu salad, roast beef. Best meat. Okei. Okay.
Wait. Joo, ei nää zombit tässä kuitenkaan ihan easy piisejä oo sinänsä, että Price Slasher, haha. Täällä on kunnon alemmyynti menossa. Hmm, alas jonnekin mukavaan paikkaan. Kellariin. Kellarit on aina mukavia. Varsinkin kun on zombie ja maailmanloppu. Kellarit on parhaimpia paikkoja maailmassa silloin kun on zombie maailmanloppu. Molotov cocktails are classic. Sometimes you just can't beat the classics. Hmm. Whoa! Ui, se tulee suoraan luo. I exit. What the F-kirjain taas. Mikä tolle tuli? Mikä miten supersompeja? Mitä vitsiä? Fuck! Hei, mä en voinut... Mä kuolin! Mitä? Mä en muistanut... Voi vitsi! Mä en muistanut kattoa mun henkiä. Mä heräsin blondina. Ui, minä, entinen, minä. Saanko mä mun... Yes, mä saan mun tavarat takas. Yeah. Nyt mä en vaan saa kuolla, koska mä oon blondi. Mä haluan olla aina blondi. Energy drink keeps you going. Defend your safe house. No. Mä ehtin edes tallentaa, eikä. Mä haluun tallentaa äkkiä, pystyykö? Ei voi. Oh no. Tää on paska juttu. Eikä nyt tänne pääse. Missä on? Fuck! Vata! What the fuck, se tuli tuolta.
Hei, mistä tuli? Aseet, ammukset loppu. Minä en aio kuolla. Minä olen blondi, enkä minä kuollut. Voi paska, niitä tulee joka vitun nurkasta ja aukosta. No niin. Huhhuh.